avaa naapureiden hyökkäyksen kahdella yhtä vastaan Poulsenilla. Kiekko Poulsen tulee laukaisun paikkaan. Brisa torjuu erinomaisesti. Lukko korjaa tuon irtokiekon. Lukon kolmos kentässä tänään puolustavat 18 juuri kiekon kanssa Janne Grönvall. Sitten toinen puolustaja on 28 Kari-Pekka Freeman. Hyökkäjät 30 Mika Alatalo, 21 Timo Saarikoski ja 10 Harri Suvanto. Alatalo tulee oikealta, pääsee laukaisun paikkaan. Ja siellä on kiekko ajassa 2:16. Mika Alatalo tekee tämän ottelun ensimmäisen maalin ja Lukko siirtyy johtoon 1-0. Varsin helposti kiekko livahtaa Jaromir Sindelin taakse, mutta me raumalaiset olemme tietenkin vain iloisia ja tyytyväisiä tuosta maalista. Sitten Saarikoski, hyvä syöttö puolustajalle, Freeman ampuu maalin yli, jatkokiekkoon Suvanto ei osu. Sitten Grönvall, uudestaan Suvanto vetää, Sindel torjuu. Suvanto hakee kiekon kulmasta, Lukon kolmannen myllyttää aivan hurjaa vauhtia. Saarikoski, Suvanto, maalintekopaikka ja jälleen torjuu Sindel. Nyt hakee kiekon kulmasta Grönvall. Grönvall pistää päätyyn, Alatalo. Ja kohta ottaa kyllä reippaan poika jäähyn, jos tätä vauhtia jatketaan. Grönvall, Sindel tekee pelikatkon tässä ja Lukon kolmannen on painanut erittäin hyvän vaihdon. Nyt hän sen poimii tuolta siniviivalta, vielä 25 sekuntia on jäljellä. Mesöys on tullut Lukon toiseksi pakiksi ja nyt vaarallinen tilanne tuo maalintin. Erinomaisesti pelaa Brisa tuonkin tilanteen. Hän jatkaa noita samanlaisia otteita kuin näissä syyskauden harjoitusottelussa. Hänen taakseen on erittäin vaikea kiekkoja saada. Hän on ehdottomasti paras maalivahti, jonka Suomen sarjoissa olen koskaan nähnyt. Peli katko tuonne Lukon päätyyn ja sitten pidetään ahistelua päälle. Min Suvanto oikealle ja vauhtia on ainakin tarpeeksi hyvin ohittelee. Suvanto pääsee ampumaan. Sindel, sitten Saarikoski ei pysty tuosta tilanteesta kiekkoa pistämään maaliin. Saarikoski edelleen kiekon kanssa. Sitten Suvanto tänään terävästi pelannut hyvän veto, jonka Sindel tuolta aivan yläkulmasta poimii. Alatalo, Saarikoski, Grönvall kamppailee siniviivalla. Reipas murtaa. Multanen ja yllättävä laukaus. Jari Multanen vetää ajassa 34-24 tuolta siniviivan jälkeen välittömästi kiekon reppuun. Sieltä puolustajan jaloista oikeasta paikasta kuti lähtee ja Brisa on yllätetty 1-1. Liian hieno harhautus, ei pääse sinne itsekään mukaan ja reippaile aivan kuin varkain maalintekopaikka. Erkki Laine vetää kiekon ylärimaan. Yllättävästi sinä Laine pääsi tuohon tilanteeseen, mutta tilanne siis onneksi edelleen 1-1. Alatalo ampuu kiekko kakon jalkoihin. Alatalo uudestaan, nyt on mukana sitten parikin raumalaista. Alatalo tulee oikealta, kääntyy kiekko maalin eteen. Saarikoski, Suvanto ja se on maali! Harri Suvanto tekee ajassa 46 tasan Lukolle 2-1 maalin. Kolmoskenttä tässä tekee jo toisen maalinsa tässä ottelussa. Kova työ palkitaan ajassa 46-0-0. Maalintekijän Suvanto ja syöttäjät sitten Saarikoski ja Alatalo. Mutta toisaalta kyllähän tuolla alueella saavat lahtelaiset kiekkoa pitää aivan mielinmäärin niin kauan kuin Lukko tätä ottelua johtaa yhdelläkin maalilla. Jantunen vauhdilla tulee tuonne Lukon maalin taakse. Sitten pyrkii kiertymään eteen. Saakin hyvin syötettyä. Brisa peittää kulman. Mutta maalin edessä on Ladislav Lubina vapaana. Ja hän tasoittaa tämän pelin kahteen ajassa. 54-47. Väkevästi siinä tšekki painoi kiekon reppuun. Pyristelee ohi. Ruposen taklauksesta tulee maalin eteen. Eikä mene kiekko vieläkään tuonne Sindelin taakse. Jaromir pelaa hyvää ottelua.